30-luvun koriste on Myrna. Myrna on sellainen, jonka jokainen suomalainen tuntee, mitä luultavimmin. Ja Olga Osol, joka on tämän koristeen suunnitellut, niin käytti valmiita kuparipainokoristeita. Täällä on ollut erikokoisia kukkia, erikokoisia elementtejä, jotka on tullut valmiina, mutta hän on suunnitellut sitten sen värityksen kokonaisuudessaan, sen komposition, miten ne koristeet on siinä esineen pinnassa. Ja kun katsoo tätä itse koristetta, tämä koristehan on hyvin kaunis. Ja tässä on mietitty hirmu tarkkaan nämä värit. Ja on päädytty tämmöisiin pehmeän ruskeen ja kullan sävyihin. 30-luvulla niin rakennettiin sitä pohjaa sille runsaalle koristelutyölle, jota on sitten ollut 50-luvun, 60-luvun, 70-luvun esineissä pitkältikin. Olga Osol on ollut merkittävä tekijä Arabian historiassa.